Ja seuraava video käsittelee sitten kuvauspäivää. Kuvauspäivä on tietenkin jokaiselle vähän erilainen. Meillä se suurin piirtein noudattaa samankaltaista kaavaa. Eli jokaiselle tuotantoryhmän jäsenelle ja näyttelijälle ja kaikille, jotka liittyy siihen oleellisesti sen kuvauksen onnistumiseen, niin toiminta on tämmöinen niin kuin aikataulu, joka kutsutaan call sheetiksi. Ja tässä call sheetissä on call time. Ja call time tarkoittaa sitä, milloin suurin osa ryhmästä se tekninen henkilökunta saapuu kuvauksiin. Ja sitten päivän mukaan tietenkin ihmisillä on erilaisia saapumisaikoja, niin kuin näyttelijät ja avustajat ja sitten jos on erikoistehosten miehiä. Mutta pääsääntöisesti se call time siinä call sheetissä koskee suurinta osaa kuvausryhmäläisiä, jotka on siinä niin kuin jokaisessa kohtauksessa oleellisesti tekemissä olevia. Meillä on silleen, että järjestäjä tai lokaatiopäällikkö saapuu ennen sitä virallista call timea sinne kuvauspaikalle. Ja siellä on tosi tärkeää se, että se henkilö, joka vastaa siitä setistä ja niistä järjestelyistä, on siellä etukäteen ohjaamassa ihmiset sit omille paikoilleen ja mistä löytyy mitäkin ja mihin parkkeerataan. Ja tietenkin meillä on vielä, me käytetään siis Google Mapsissa, tehdään sinne ihan kartat ja kaikki muut, mutta parkkipaikkoja on lukemattomia siinä Google Mapsissa, niin se loppujen lopuksi se liikenteen ohjaaja siinä alussa, joka on järjestäjä, niin sen on ehkä helpompi sit ohjeistaa vielä työryhmäläiset oikeisiin paikkoihin ja varsinkin mihin ne autot jätetään, koska ne autot monessa tapauksessa saattaa osoittautua aika isoksi ongelmaksi sen kuvauspäivän aikana, koska ne saattaa olla myöskin monesti kuvissa. Tai sitten jos ne on liian kaukana ja pitää kulkea ja tavaroit pitää hakea, niin sillä logistiikalla on yllättävän iso merkitys. Tästä on nykyisin hyvin erilaisia käytäntöjä, mutta meillä on kuvauksissa aamiainen, joka on ennen sitä call timea tarjolla. Se on yleensä 1.5 tuntia 45 minuuttia ennen. Eli me niin kun ajatellaan silleen, että tuotantohenkilökunnan ja kuvausryhmän on kiva saapua sinne settiin, niin saa heti kättelyssä jotain niin kun aamiaista, jotain pientä murkinaa. Ja tosiaan ennen siis tätä call timea saapuu se aamiainen, niin monessa tapauksessa se maskipussi, maskeeraaja, pukusuunnittelija saattaa saapua huomattavasti aikaisempaan. Koska se ensimmäinen kohtaus, mikä on aikatauluun laitettu, jos se alkaa, jos meidän valmistautuminen alkaa 9:00, niin sitten se kuvaaminen on käytännössä katsoen 10:00 aikaa. Ja siinä voi olla 20 ihmistä, niin niiden laittaminen tarvitsee aikaa. Joten sillä puvustuksella, maskeerauksella, sillä maskipussilla on yleensä oma aikataulunsa ja sille pitää antaa reilusti aikaa ja tilaa. Mä tuun itse yleensä samoihin call timeen aikoihin. Vähän riippuu, että mikä se mun tarpeellisuusaste on. Niin sit tulee paikalle. Yleensä mä käyn moikkaamassa nopeasti vaan näyttelijät puvustukseen ja maskeeraukseen, että jos on jotain semmoista, mitä ne haluais niistä tulevista ensimmäistä kohtauksista kommentoida. Yleensä jutellaan kuvaajan ja järjestäjän ja lavastajan kanssa mahdollisista sen kuvauspäivän aikaisista suunnitelmista. Se on hyvin lyhyt, yksinkertainen, ei mitenkään syväluotaava, vaan että tänään mennään sinne ja kuvataan toi kohtaus ja muistakaa vaikka turvaliivit, jos ollaan tiellä kuvaamassa. Ja mun mielestä siitä semmoista, että vaikka tekisi just independent-leffaa pienemmällä ryhmällä, niin semmoinen sen ydinporukan lyhyt briefi siinä aamulla on ihan kyllä suotava ja ihan järkevä tehdä. Niin sinne asia pysyy sen päivän aikana jotenkin tuoreena ja hyvin mielessä. Ja tietenkin sehän on myöskin niin, että sitten kun vaihdetaan sitä settiä tai kohtausta, niin voi olla silleen, että kaikki näyttelijät ei ole saapunut vielä silloin aamulla, niin sittenhän tietenkin sitä mukaan, kun näyttelijöitä tulee paikalle, niin pitää pyrkiä käydämään tervehtimässä. Se on mun mielestä vaan niin kuin semmoinen kiva ja hyvä tapa toivottaa ne ihmiset tervetulleeksi, koska
ne on kuitenkin osa sitä kuvausryhmää, vaikka ne tulee vierailemaan vain yksittäisinä päivinä. Jotkut sivuosaesittäjät saattaa tulla vain päiväksi tai niin kuin pariksi. Sama liittyy myöskin avustajiin. Et tietenkin apulaisohjaaja tai tuotantopäällikkö ottaa yleensä avustajia vastaan ja huolehtii niistä ja niillä on kaikki hyvin. Mun mielestä avustajille pitää myöskin järjestää jonkunnäköistä keitrausta tai juotavaa kevyttä pientä snacksia. Niin kyllä mä pyrin myöskin avustajat tervehtimään ennen, tai heti kun ne sinne saapuu ja ne on jotenkin kaikki saapunut, niin kyllä mä yleensä käyn moikkaamassa avustajia, kerron mitä siinä kohtauksessa, missä he on mukana, niin tehdään ja miten tärkeää se on, että meillä on avustajia. Koska ilman avustajia elokuvathan on aika tyhjiä. Et pelkillä pääosan esittäjillä ei pysty esittämään vaikka rokkikeikkaa tai runonlausuntailtaa tai baari-iltaakaan edes. Et se, että meillä on vain äänimaailma ilman näyttelijöitä ja ilman avustajia, niin se on vähän hassun näköistä. Mun mielestä vaikka olisi mikä independent elokuva, niin on todella tärkeää, tai opiskelijatyö, niin on tärkeää pitää se ruokatauko, jossa koko se ryhmä saa hetkeksi aikaa irtaantua siitä työstä ja siitä puristamisesta ja pinnistämisestä ja tsemppaamisesta. Että pitää niitä taukoja olla siellä tarpeeksi. Ja mun mielestä se, että me kaikki pidetään kerran päivässä yksi ruokatauko, on tosi oleellinen asia sen kuvaus ja yleisen hyvinvoinnin kannalta. Jos siihen kuvauspäivään liittyy lokaation vaihdos, eli puretaan kaikki kamat yhdestä paikasta ja siirrytään toiseen ja puretaan ne siellä ulos autoista, niin sille siirtymiselle on aina pakko jättää aikaa. Ja mitä enemmän sille jättää aikaa, sen parempi, koska mitä tahansa voi niin kuin tapahtua. Ja nimenomaan siellä setissähän me vastataan itse kaikesta ja kontrolloidaan koko sitä maailmaa, mikä me nähdään. Mutta sitten kun poistutaan sieltä setistä ja liikutaankin muiden autojen joukossa tai siirrytään niinku torille kuvaamaan tai johonkin muuhun, niin sitten siihen maailmaan ja sit liittyy niin paljon kaikkia muita ihmisiä, joita me ei pystytä kontrolloimaan eikä pidäkään kontrolloida. Kun noi kaikki kohtaukset siltä päivältä on kuvattu, niin tietenkin kamat laitetaan kasaan. Jos on mahdollista, niin sitten siirretään maskipussia tai kalustoautoa jo seuraavaan lokaatioon, jos se on vaan niinku mahdollista järjestää. Et yleensä pidetään myöskin lyhyt palaveri pian noiden keskeisten tekijöiden kanssa siitä seuraavasta päivästä. Ja sitten yleensä noi osastot pitää oma palaverinsa vielä illalla siitä seuraavasta päivästä, mitä tehdään. Meillä on ollut semmoinen ratkaisu, että me ollaan otettu editti myöskin aina tuonne kuvauspaikalle mukaan. Niin mun päivä päättyy siihen, että mä meen Kärkkäisen Juhan luo, joka on leikannut edellisen päivän otokset. Ja mä meen katsomaan niin kutsutut daily essit. Mutta käytännössä katsoen niin raakaleikattuja materiaalia edelliseltä päivältä. Ja se on niin mulle todella niin kuin palkitseva hetki siitä, että näkee heti, että onko ne ratkaisut, mitä ollaan niissä kuvauksissa tehty, niin onko ne hyviä vai onko ne niinku huonoja, ollaanko menty oikeaan suuntaan ja toimiiko ne näyttelijät ja kuvakulmat ja kaikki muut. Eli jos tapahtuu virheitä, niin me päästään aika nopeasti muokkaamaan sitä meidän toimintamallia, jos me nähdäänkin, että se elokuva ei toimi halutulla tavalla. Ja nykypäivänä se on ihan helppoa ja järkevää, varsinkin jos tekee independent-leffaa aika pienen rahalla, niin niitä virheitä ei kannata löytää sitten siellä editissä, kun niille ei voi tehdä mitään, vaan ne virheet pitäisi löytää mahdollisimman nopeasti siinä kuvaustilanteessa. Ja yleensä se, kun pääsee katsoa sitä omaa työtään siinä ruudulla niin kuin jonkunnäköisenä valmiina kokonaisuutena, auttaa kaikkein parhaiten. Sitten kun me mennään tuohon tuotantoryhmään, niin miten me tehdään, niin siis Suomihan on täynnä erittäin niin kuin osaavia ja hyviä tekijöitä. Monet heistä on tosi työllistettyjä ja aika, varsinkin jos ollaan niin kuin independent puolella, niin niitä ihan niin kuin top-tyyppejä on aika vaikea saada.
että niiden palkkatoiveet on tietenkin isoja ja niillä on niin hirveästi töitä, että ne pystyisi vapauttamaan kalenteristaan tuommoisen reilu 5-6 viikkoa, mitä elokuvan tekeminen tekee just silloin, kun se sun leffa on, niin se on aika vaikeeta. Ja sitten me ollaan mietitty sitä just siis Olkan kanssa, joka on toinen tuottaja, että ne kuvaukset on niin iso juttu. Vaikka sitä tehtäisiin pienelläkin, vaikka siellä olisi niin kuin muutama ihminen, se on kaikille niille tekijöille, se on ihan siis merkittävä asia. Niin siellä loppujen lopuksi pitää olla kuitenkin kivaa. Ja se, mikä tekee sen loppujen lopuksi kivaksi sen tekemisen, on se, että me voidaan olla ihmisten kanssa, josta me tykätään. Ja meille on toki, olisi ihan mahtavaa, jos kaikki osaa sen oman työnsä todella hyvin, niin on ihan tuhansien leffojen kokemus. Mut senkin uhalla me ennemmin palkataan ihmisiä, jotka on hyviä tyyppejä. Kaikki ei voi olla vaan pelkästään hyvän tyypin niin kuin tittelillä siellä. Et tietenkin siinä ryhmässä pitää olla ihmisiä, jotka osaa sen työnsä, mutta sitten ne, jotka on vasta uransa alkupuolella, niin niille pitää myöskin antaa se mahdollisuus. Ja me ollaan nimenomaan otettu tyyppejä, joilla on vähästäkin elokuva-alan kokemusta. Se on ihan selvä, että kuvauksissa kaikkia välillä väsyttää ja on huonot olot ja sataa ja on kylmä ja liian kuuma tai joku on myöhässä tai mitä tahansa. Siellä on tuhansia asioita, jotka menee koko ajan pieleen. Ja jos me keskitytään niissä kuvauksissa vaan siihen, mikä menee pieleen ja puhutaan siitä, että miten tämä on hoidettu huonosti ja miten toi on hoidettu huonosti ja miten amatöörimäistä tämä on, niin se vaikuttaa siihen kokonaiseen ympäristöön. Ja sen takia, että jos pääset tai teet elokuvia tai olet mukana leffan tekemisessä, niin et jos on epäkohtia siinä tuotannossa, niin tee aktiivisesti eteen, niiden asioiden eteen, että se parannisi se tilanne, mikä sun mielestä on huonosti. Ja mä oon sitä mieltä, että se yhteishenki myöskin syntyy sellaisista pikkujutuista, jotka on itsestäänselvyyksiä, mutta me aika harvoin uskalletaan niissä kuvauksissa tehdä niin. Sitten mulla on ihan muutama semmoinen yksittäinen seikka, mitkä kannattaa niinku muistaa siinä, tekee isoa tai pientäkin elokuvaa. Et näyttelijöille on yleensä varattu joku oma tila. Se on maskipussi tai se voi olla joku teltta tai auto tai asuntovaunu tai joku tämän tyyppinen. Tai joku oma huone. Niin se on semmoinen alue, mihin ei, jos ei ole mitään niinku selkeää asiaa, niin sinne ei kuuluisi mennä. Sitten toinen seikka on, että kun ollaan siinä setissä, missä kuvataan ja näyttelijät on paikalla, niin siinä setissä pitäisi välttää oleilemasta, jos ei ole mitään niin kuin virkaa just siinä hetkessä. Eli pitäisi pitää mahdollisimman tyhjänä. Sitten jos on sellainen tilanne, että on kameraassistentti tai joutuu jotain reflaa pitää siellä, on todella tärkeää, että ei kato sitä näyttelijää. Eli jos se näyttelijä tekee jotain niin kuin voimakasta tunnekulkua siinä tilanteessa ja yhtäkkiä näkee siellä jonkun reflettejä tälleen näin tai joku on puhelimella samaan aikaan pahimmassa tapauksessa, niin se laskee sen tunnelman sillä näyttelijällä välittömästi. Eli koita välttää sitä oleilua kuvauspaikalla, jos siinä kohtaa, missä kuvataan, jos ei sulla ole ehdottomasti mitään hommaa siellä ja koita välttää sitä katsekontaktia. Mutta muussa tapauksessa mun mielestä näyttelijöitä ei tarvitse niin kuin vältellä tai kierrellä, että niiden kanssa voi olla ihan niin kuin hyvääkin pataa, mutta pitää muistaa aina semmoiset hyvät käyttäytymissäännöt ja tavat ja antaa myöskin näyttelijöille se oma tila. Se on ihan selkeää, että se elokuvan tekeminen millä tahansa tasolla sitä tekee, niin se on aina paineen alla työskentelyä. Ja stressitasot on korkealla ja on hirveä huoli siitä, että onnistuuko tämä ja epävarmuus ohjaajalla ja tuottajalla ja oikeastaan niin kuin vähän kaikilla muillakin siellä. Ja niissä tilanteissa syntyy niitä ylilyöntejä. Ja niitä ylilyöntejä tapahtuu aina. Niitä on tosi vaikea välttää. Tietenkin pyritään siihen, että ei mitään niin kuin tapahtuisi koskaan semmoista hölmöä. Eli jos niitä ylilyöntejä tapahtuu, niin on niin kuin reipas ja nosta käsi pystyy virheen merkiksi ja hoida ne asiat.
Ja sen jälkeen niin kuin kaikki on ihan ok. Mutta sitten jos niitä asioita ei koskaan niin kuin selvitä tai ne jää jonnekin kytemään nekin pohjalle, niin ne on tosi tyhmiä juttuja. Ja ne sitten kalvaa ajan myötä ja sitten voi tulla katkeruutta ja kaikkea muuta. Eli koita selvittää kaikki ne epäkohdat ja asiat silloin siellä kuvauspaikalla, ettei ne jää kaivelemaan mieleen. Mutta tässä kutakuinkin tämmöisiä niin kuin yleisohjeita tuohon kuvauksessa olemiseen. Ja ehkä semmoinen tärkein oppi tässä on se, että me tehdään kaikki yhdessä sitä elokuvaa, mikä me sillä hetkellä koetaan tosi tärkeäksi. Me kaikki halutaan, että siitä leffasta tulee tosi hyvä. Kiitos. Joo.